Yeah, mä oon se fyssari, jokska mä halusin tulla. NFY 13, some respect. Mä tarviin lavahallintaa vaikeisiin hetkiin. Mun täytyy korea näihin prolapseihin etsii. Anna mun säilyttää se tieto mun sisällä. Sama tieto kuin Sipillä. Erikoiset kurssit luo erikoisia ihmisiä. On yksi heistä, anna jalat maassa silti pitää. Nuori tyylikäs ja taitava, ne sanoi, et räppään vaan biomekaniikasta. Hoitsu kysyi, luuleksä olevas joku Hannu Luoma, jokin sanoin, en mä tiedä, mut jotain samaa meis on. Tää ei tuu poistu täältä koskaan. Fyssarit on ikuisia. Ja mä lupaan pysy aitona ja aina jumppaa, koska fyssarit on ikuisia. Fyssarit on ikuisia. Täällä jälleen 3,5 vuotta peräjälkeen. Sano mua fyssariksi, kuka muka vetää tälleen. Juristit, lääkärit, tohtorit, noutan fysioterapia eikä mikä placebo show. STM ja Sipilä panoksiinsa korottaa. Mulle hermot meepakoisit joka dermatomilla. Koniometri suoran, rakastan nellä plintillä. Luen anamneesit vaikka miten pielen printillä. Anatomia hallus, ei tarvita ortopedei. Hanna, laita viitoset valmiiksi. Meillä C1, C2, Atlas, Axis. Fyssarit on talossa, se on sun flaksis. Saatan herää Porissa, rullan illalla Turussa. Vetää koulutuksia, joita sä kuolat somtyn sivuilla. Suota stressata, tää on vaan meidän tapa. Vaikka koulu loppuu, niin ystävät on turvana. Tää ei tuu poistu täältä koskaan. Fyssarit on ikuisia. Ja mä lupaan pysy aitona ja aina jumppaa, koska fyssarit on ikuisia. Fyssarit on ikuisia. Painon trigger-pistettä ja sinne se vaan meni. Sitten lääkäri mua käteli ja onnitteli. Otti meistä selfien, antoi 5 tonnin shekin. Jatkoin klinikalle, poppasin lukosta fasetin. Meillä on tulee hallus, kiitos Maijalle siitä. Mut Samk lisää rahaa, tunnit ei riitä. Missä vaiheessa ei oo ollut mitään dilemmaa. Jo ekas jaksos Vinha Villes 8 femmaa. Loikkaturnaukses ja tekemättä maalit. Mut se kiinnostaa ku Timun kilopaskaalit. Kalsarit jalassa me saatiin tsemppari. Moraalisi voittajia niinku sano Marjoki. Tarvin toimintaa herkästi valmis mobilisoimaan asiakkaat odottaa. Kuinka muuten voisinkaan elää makeeta elämää päällä parempaa seppälää. Mut on vaikea muus kuin ystävistä rakentaa kestävää. Tää ei tuu poistu täältä koskaan. Fyssarit on ikuisia. Ja me luvataan pysy aitona ja aina jumppaa, koska fyssarit on ikuisia. Fyssarit on ikuisia. Fyssarit on ikuisia. Tää ei tuu poistu täältä koskaan. Fyssarit on ikuisia. Ja mä lupaan pysy aitona ja aina jumppaa, koska fyssarit on ikuisia.